tää jahtaa sitä Simpasta, ei se voi vielä olla kaukana. Minun juoksupäiväkirja. Tää on sit ihan hirveetä. Mökille saavuttu. Tässä on kello 8:30 illalla. No mennään kattoon kohta tilukset ja kannetaan tavarat sisälle. Niin sitten lasten iltapuuhille. Ja näin. Siellä on takaterassi ja tämmönen kompakti olohuone ja makkaria ja erikseen sängyt näköjään, mutta me pärjätään sitten on ylhäällä. Noin, nyt on jaloissa vähän rasvaa. En ole oikein muistanut rasvailla jalkoja. No niin, nyt on tänne meidän Äkäslompoloon saavuttu ja majoitukseen mökkiin asettauduttu. Huomenna olisi sitten Nuts Kids juoksukisa 2,5 kilsaa tuossa kylillä, niin käydään siellä. Mä käyn tuossa juokseen ja sitten illalla kai olisi pakkailua vielä loppuun ja materiaalihaku ja droppakien puotto mahdollisesti huomenna ja perjantai-aamuna olisi sitten lähtö. Nyt se on ennustettu perjantaiksi ja lauantaiksi viilenevään sinne lähemmäs 15. Pitäisi olla kyllä kelit oikein hyvät. Muuten nyt on vähän, pakko sanoa, että vähän kyllä tänään on ollut fiilikset korkeimmillaan perjantain kisasuhteen. Siis on tässä nyt tää alkuviikon nukkunut aika huonosti ja osittain varmaan siihen liittyenkin niin tuossa maanantaina puhkesi sitten nyt jonkinasteinen flunssa päälle ja se on tässä nyt, se tuntuu jo vähän, että se alkoi helpottaa, mutta en mä tiedä, nyt se tuntuu vähän, se tosi voi olla vähän psyykkistä, että mä jotenkin vaan niin kun sitä alkaa pelkäämäänkin tässä, niin tuntuu, että pysyykö se vielä yllä tai voimistuuko jopa, niin on tässä vähän panikoinut sitä, että ei vielä mitään kriittisempää, että vähän niin kuin lähinnä vaan tuommoista tukkosuutta tuolla päässä ja nokka vuotaa ja näin, niin jos mä en ole käynyt lauantain jälkeen lenkillä ollenkaan. Ihan niin kuin tietoisesti on nyt niin kuin tuon flunssaan liittyenkin. Sunnuntaina oli ihan suunniteltu lepopäivä ja sitten maanantaina en olisi oikein ehtinyt, kävin hillassa. Mutta sitten kun puhkesi se flunssakin, niin on nyt tarkoituksella ollut tässä niin kuin rauhoitellut. Mutta huomenna pakko varmaan käydä testaamassa vähän, että miltä se tuntuu. Ja muutenkin mä oon tässä nyt yrittänyt kaiken maailman manipuloinnit tehdä. Lämmintä juomaa ja sinkkiasetaattitabletteja tuossa imeskellyt kovasti ja en tiedä, siis voihan tää olla jotain jännitystä. Tai se voi olla, että se tästä menee ohi, mutta vähän tämmöistä lisää jännitystä kyllä, että ei ole semmoinen tällä kertaa kyllä mitenkään optimaalinen valmistautuminen. Nyt on vähän se fiilis, että yritetään nyt niinkö mitään huippusuoritusta ei varmasti pysty lähteä nyt hakemaan, mutta se, että kumpa pääsisi lähteä ja toivottavasti pystyisi sitten sen maaliin taistelemaan, niin tietenkään terveydellä ei nyt aleta leikkimään, että se nyt on selvä, mutta jännittävät tunnelmat nyt. Aamulla oli ihan, kun heräsi sängystä, niin oli ihan semmonen tosi hyvä olo, mutta tossa vähän on kyllä nuha painanut tässä sen jälkeenkin, että saanut niistellä kyllä vähän väliä ja sitten toinen, niin että pitää käydä tänään katsoa tosiaan vielä testilenkki katsoa, että miten kroppa reagoi, että nouseeko sykkeet ja ahistaako jostain vai onko tää vaan jotakin jännitysflunssaa. Tuon flunssan lisäksi niin vähän jotenkin siis paikat on jumissa ja kipiänä, lihaksia särkeä, mutta siis ei välttämättä ole kyllä mitenkään tuohon liittyvää, että voi olla ihan muuta, että paikat jumissa ja viikonlopulta ehkä vähän vielä heijastelee noita mäkitreeniä, niin saa nähdä. Olin kyllä aivan maansa myynyt etukäteen, että ei tästä tule kyllä mitään ja nyt se kisa jää välistä, mutta mitä vielä? Siis olikin yhtäkkiä niinkö päikkäreiden ja lenkin myötä, niin olikin ihan niinkö normaali olo. Tuntuu, että se lenkki jopa paransi niitä flunssaoireita. Niin
päädyin sitten siihen, että käyn hakemassa nyt ainakin osallistujamateriaalin huomista kisaa varten ja valmistaudutaan nyt sillä ajatuksella, että lähdetään ja katso huomenna aamulla, että mikä vointi. Tämä oli kyllä positiivinen yllätys. Pakkaukset on tässä nyt valmiina. Katsotaanpa mitä lähtee mukaan. Eli ekanakin tietenkin lähtee vaatteet, eli bokserit, shortsit, juoksupaita, sitten lähtee vyö, sykevyö, kello lähtee käteisen latauksessa, sukat, varmaan laita säärystimet ehkä, lippis, sitten lähtee juoksureppu, juoksuvyö, tämmönen Osprey uusi, tämmönen vähän isompi, sinne mahtuu tavaraa kanssa aika hyvin. Juoksulasit, numerolappu kiinnike, numerolappu se on tuolla läppäri alla, läppäri ei ole lähdössä mukaan. Juomapulloja on lähdössä no palataan niihin, katsotaan aika, on lähdössä kamera, tää chest-strappi, kepsi, varavirtalähe, suolaa, tabletteja, lääkepussukka, vessapaperia, käsipyyhkeitä, luupia, aurinkorasvaa, muki, lusikka on tuolla, tää liimatukiside, kuulokkeet, luujohekuulokkeet, hanskat, pakollinen varuste, vaihtosukat, vapaaehtoinen, vedenpitävä takki, avaruuslakana, pakollinen varuste. Sitten on lähdössä 3 juomapulloa lähtee alkuun täytettynä. Sitten on lähdössä niiden lisäksi niin lähtee energiaa, eli urheilujuomaa, korkeaenergistä, lähtee jolloksia, keeliä, näin poispäin. Ja sulla taitaa olla sitten 2 lisää vesipulloa sille ekalle 60 kilsan välille. Sitten lähtee jalkaan VJ Ultra 3 alkuun, uudet kengät, en ole kovin paljon testannut, mutta tuntunut hyviltä, ja lekisauvat. Ja näiden lisäksi on lähdössä sitten tää kamera, tälle varaakku, toinen muistikortti ja mikki. Näillä kai sitä varmaan. Unohdinko jotain? Perjantaina kisa-aamuna olo tuntui mitä mainio. Flunssa-oireet oli tiessään. Lihaskivutkin tuntui hyviä yöunia ansiosta. Mutta ei muuta kuin kamppeita päälle ja kohti kisabussia ja kisabussilla kohti lähtöpaikkaa Hettaa. Oli kyllä hyvät fiilikset lähteä. Vähän toki epävarmaa, että onko oikeasti ihan täydessä iskussa. Ja sitä kautta oli varmasti ajatuksena, että täytyy lähteä kyllä varovaisesti ja seurailla tuntemuksia hyvin tarkkaan. Mutta kuitenkin tosi iloinen siitä, että pääsi ylipäätänsä lähtöviivalle. Se oli jo voitto tässä tilanteessa. Kaikki te ensikertalaiset ja kaikki muutkin olette aplodin arvoiseen. Puoli minuuttia. Vielä kerran pyydän. Tulkaa aivan tuohon varpaat punaiseen ajanottomattoon. Laskemalla 7 alaspäin. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Hyvää matkaa! Nauttikaa matkasta! Tasan tunti. Tasan 10 kilsasta ajoa. Aika hyvä. Vähän on sykkeä, mutta kuuluu tähän alakkuun ja tähän lämpöön varmaan. Ne sitten joskus 20 tunnin kohdalla niin laskee. Joo, eikä nousee enää. Sitten laskee 120. Kyllä se keskisykkeen saa kuitenkin Joo, olla. niin se nyt sillä hyvällä kunnolla. Just näin. Ihan viimeisiä alla, mutta varmaan.
Eka kymppi Mustavaaran eka huoltoon meni kyllä oikein huomaamatta. Siitä heti lähdöstä ja alkumatkasta löytyikin paljon tuttuja, juoksukavereita ja muualtakin tuttuja. Niiden kanssa jutustellessa meni ihan huomaamatta kyseessä pätkiä. Ihan hyvää vointi oli ja kulku, ei mitään valittamista. Nesteet ja energiatkin sai uppoamaan ihan hyvin. Ja ehkä noista energiasta ja nesteistä voisi sen sanoa, että tarkoituksena oli tosiaan ajatuksena ottaa noin 0,5 litraa nestettä tunnissa, noin 2/3 korkeaenergistä urheilujuomaa ja loput vettä. Sitten energiapuolella noin 50 grammaa tunnissa urheilujuomasta, hiilaria ja loput noin 30 grammaa sitten marmelaadeista, keeleistä, tosi vaihdelle. Mulla oli tosi monipuolisesti mukana kaikenlaista, että pystyi fiiliksen mukaan vaihtelemaan. Se toimikin oikein hyvin. Joo, eka nousua. Sieltä Pyhäkero, joo. Taasta näkyy tuolla. Netta näkyy järven takana. Mukavasti meni aurinkopilveen ja mukava tuulenvire. Joo, tää 10 kilsan tasaisen jälkeen tää eka nousukin. Eka nousukin kyllä jo tuntuu. Mutta ei, ja tähän tottuu. Tai ei oikeesti totu, mutta se on niinku, se on ihan kiva ajatus, että tähän tottuisi. Mutta kohta on alamäki. Tässä ensin vaan kavuta ylös tuo. Niin, tossa on tommonen valehuippu ensin. Sitten kivutaan tonne. Tää tuuli auttaa vähän jarruttelemaan jopa tässä alamäessä. Vähän kun on niin tuoreet kengät, uudet kenkämallit itselle, niin ei kehtaa ihan täysille lähteä kyllä taiteille ja alamäkiin. Olisi hieno katsella maisemia, kun uskaltaisi nostaa katsetta ylös. Lopussa hiastuu, että eikö se ole sama ottaa tässä alussa nyt niinkö kovemmalla effortilla, niin johtaako se niin löyset pois, mutta johtaako se siihen, että sitten lopussa niin silloinkin vaan tulee kovempi tummuminen. Tässä parin tunnin jälkeen näissä maisemissa aika äkkiä kyllä uppoutui semmoiseen juoksuflowhun ja jotenkin alkoi ajatukset vaelteleen päässä, vaikka tuossa niin tosi paljon jutusteltiinkin niin siinä lomassa. Muun muassa niin se, että niin nousi semmoinen tosi vahva fiilis, että semmoinen, että pitää tarttua tähän hetkeen. Vaikka tämä niin juokseminen ei koko ajan olekaan niin helpon tuntoista, niin pitää muistaa nauttia tästä. Että tätä varten on talvetkin treenannut, herännyt aikaisin aamulla pimeään, loskaan, lumihankeen, otsalampupalossa juoksee. Ja nyt saa nauttia täällä kesässä, hyvässä säässä ja näissä maisemissa. – 27 kilsaa, 3 tuntia 15 minsa. Aletaan pikkuhiljaa lähestyä ketomella huoltoa, eli toista huoltoa. Tässä Jaskan ja Santun kanssa on painettu koko matka. Ja on ollut mukavaa. Meillä oli nättiä maisemaa. Eka huollon jälkeen oli tuo mikä Mustavaaran huolto, Pyhäkeron nousu ja sen jälkeen olikin oikeastaan alamäki rallattelua. Oli ihan tosi pitkä pätkä ja huikeat maisemat. Ja sielläkin ollut aika tasasta ja nopeaa. Ei ole sauvoja tarvinnut ja ihan hyvää vauhtia tultu. Ihan ok sujunut. Ehkä vähän olisi voinut vielä paremmin syöttää se energiaa ja nestettä etenkin. Aika lämpösä on. Semmonen joku 17 ja aika aurinkoista. Niin. Mutta kyllä tästä vähän vaan enemmän huomiota siihen. Niin ihan hyvin menee vielä. Niin jatketaan kohta huoltoa ja siitä sitten pitkälle pätkälle kohti Pallasta. Viimeiset kilsat ketomella oli mulle jotenkin tosi vaikeita. Oli jotenkin tosi kuuman tuntuinen, sykkeet nousi korkealle ja tuntui varmaan oli ehkä nestehukkaa, että
tulin siihen jotenkin tosi valmistautumattomana siihen huoltoon, että ei oikein aivot toiminut siinä huollossa, että jotenkin tosi kauan kesti säätää niiden varusteiden kanssa. Mutta siinä kyllä olo parani, kun oltiin melko pitkä huolto siinä. Niin siitä oli sitten tässä ihan hyvä jatkaa kuitenkin. Ja vähän ehkä onko nestettä juonut? En tiedä, aika paljon mä oon juonut, mutta en tiedä, onko sitten... Kyllä paljon meni mullakin tässä. Tuolla olisi houkuttelevan näköinen uimaranta, aurinko paistaa ja nätin näköistä. Vähän mietittiin, että melkein tekisi mieli pulahtaa, mutta ei sentään. Kiva tämmönen joku harjuus. Mä en muistanutkaan, että täällä on tämmöstä kivaa pätkää. Viime vuonna mä olin varmaan jossain sumussa tässä kohti. Nättiä täällä on. Joo, tosiaan noustiin tuolta pitemmän metikon jälkeen Ketomellasta niin tänne 455 tultu 37 kilsaa kohta. Santtu sanoi äsken, että pari meltdownia tullut. Meiltä varmaan yhteisen mulla ennen Ketomellaa ja näin, mutta siinä ne menee ohi tosiaan, kun muistaa vaan syödä. Hetki on vaikeaa ja sitten hetken päästähän se huomaa, että ei tää niin paskaa olekaan joka hetki. Vähän juuakin. Niin, sitäkin. No sekin kuuluu asia. Pysyy paikat vetreinä, välillä kompastelee. On nättiä vuorijunut tuolla eessä siitä. Täältä on 602, 46,5 kilsa. Tultiin tommonen loiva nousu tuossa päättyi, niin todettiin, että pakko varmaan juosta hetki, kun mäki viettää alaspäin. Ei keksitty perusteita kävelyn jatkamiselle, niin juostaan kohti tuommoista järkyttävän kokoista nousua. Tää yrittää, että joo, se on kuulemma vaan se kuuluisa luikaus. Joo, pitää yrittää tankkailla tässä vähän energiaakin paremmin ennen nousua, mutta näkymät ois kyllä taas kohdillaan. Siksi mä kuvaan, että saa talteen jotakin näkymiä, kun ite katon tähän polulle. Ihan ollut mukavaa minua. Kaipailtiin vähän tätä enemmän korkeusmetrejä, että saadaan tuulen virettä, niin nyt sitä on luvassa. Tää saanut ajatella, niin ei oikeastaan tullut muuta mitään. On nyt hyvä, että mukaan on. Mulla on samaa tuo jalasivu. Se menee. Taas teippi sinne heti. Ja mä laitan tuossa, kun alkaa tuo. Buenos Targesta. Täällä kiivetään jotakin isoa nousua. Tässä on tunkattiin jo pitkä matka tuolla ja välillä oli tuommoista suota ja märkää. Ensin me rymyttiin alas ja nähtiin tää nousu ja sitten rymyttiin aivan alimpaan pisteeseen. Ja sitten
Sitten lähdettiin metässä rymyä ylös. Jyrkkää nousua. Mä ymmärrän, että miksi tuohon väliin oli pitänyt kaivaa tommonen kuoppa, että ensin tultiin alas. Sitten ylös. Eikö kun laittaa vaan sorra? Niin. Kasteltiin kengät suossa. Tultiin semmoista varvikkonousua. Ja nyt lähdettiin tämmöiseen hitommoiseen nousuun. Ja tuossa alamäessä niin mulla on siis nää uuehkot VJ Ultra 3 jalassa, niin vähän Jaska tuossa vähän vinkkas, varoittelikin jo. Tuo mikä on tuossa jalkapöydän tuolla niinku kantapään päällä nilika alla se sivussa se pallo. Niin ulkosyrjästä niin molempiin se vähän painaa se kenkä ja toiseen se nyt veti sitten tosta käänsi iho ihan nurriin tuosta. Ihon nurin sieltä jalasta. Niin piti pysähtyä vähän teippailemaan. Eiköhän se siitä, kun pääsee tähän 16 kilsaa pallakselle ja kengän vaihtoon. Niin vielä se 16 kilsaa. Nälkä iski tossa. Söin vohvelikeksiä. Ötiköitä on kans tullut. Mutta näköalat on edelleen. Se on tuolla takana päin nyt, niin niitä ei oikein malta katsella. Ja tuossa äskeisessä nousussa oli monia aika hiljasta miestä. Oli jotenkin tukalan kuumakin, niin nyt vähän helpottaa kun päästä. Mutta kattokaa, nousuhan jatkuu vielä. Mennään sinne. Palataan taas jossakin välissä. On komia, joo. Menty 55 kilsaa, 7,5 tuntia. 11 siis pallakselle. Täällä on nammal kuru mihin tullaan. Tossa tuo 5 pullo lähti jo nestettä tälle välille. 5 ja viimeinen pullo. Täytyy katsoa, saisiko tuosta täytettyä filtteripulloa, varapullo itselle tähän. Siinä on kamerakin. Me oltiin näköjään jonkun kärjenjahtajajoukon kärjessä tässä. Nyt kärki vaihtui. Lähdetään jahtaa sitä Simpasta, ei se voi vielä olla kaukana. Niin pääjoukko tulee tossa hetken päästä varmasti. Sitten tuo Jaska painaa Eellä tossa niin kovaa, niin ei tarvi itellä huolehtia vauhista, kun yrittää pysyä perässä, niin siinä on ihan... Tällä reissulla ei tässä näkynyt mitään kunnon hallusinaatioita. Mä oon täällä Nammalkurun kohdalla yleensä niin tuolla metsässä samassa kohti mä oon yhtä kantoa niin joka vuosi katsonut aina, että siinä on zebran pää. Se jotenkin on näyttänyt aina siltä. Nyt mä koitin sitä katsoa jo etukäteen, oli ajatellut, että nyt mä koitan bongata sen videollekin, niin se ei siis enää näyttänyt siltä. Joku oli repinyt jotain tuohta siitä sillä tavalla. Taas nousta, nyt painaa. Tässä on joku 4 tuntia. Eikö mitä? Niin 4 tuntia 14 mennessä tultu tää väliä ja joku 25 kilsaa, 26, 27, kohta on 6 pulloa, oli 3 litraa vettä mennyt. Varmaan silti nestehukkaa. Alkaa se painaa.
tää loppuväli Ketomelasta Pallakselle on loputtoman pitkään. Ei tuu ikinä tuo Pallas vasta. Siellä olisi joku reilu 3 kilossa, 3,5. Huolto. Onneksi siitä suuri osa alamäkiä. Kyllä painaa jo. Huollon tarpeessa. Tämmöstä kiviikkoa ei oikein ollut helposti juostavaakaan tässä. Tai olisi juostavaa, kun olisi voimia, mutta ei oikein just nyt. Tuossa niinku miettii jo tosissaan, että miten tuosta jatkaa oikeasti Pallakselta eteenpäin, että onko oikeasti voimia, ja kyllä välillä itse asiassa alkoi miettiä jopa sitäkin, että olisi kyllä mukava, niin helppo jotenkin jäädä siihen Pallakselle ja lähteä siitä pois. Koska niin eilen vuorokautta aikaisemmin mulla oli ollut tosi epävarma, että pääsenkö edes osallistumaan koko kisaan. Ja nyt mä täällä taivalla ja vielä olisi niin paljon edessä. Mutta onneksi se ajatus kuitenkin sitten palautui päähän, että en mä kyllä että tuommoinen lopettaminen harmittaisi kyllä viikon päästä. Että sitten sen jälkeen päässä oli ehkä enemmänkin se ajatus, että jos tulisi joku ulkoinen syy, vaikka järjestäjät keskeyttäisi koko kisan, niin sitten ei tietenkään voi mitään. Mutta täällä sitä painetaan. 66 kilsaa kohta täynnä. Vajaa kilsa Pallaksen huoltoon. Aikaa on mennyt se, mitä se on, 9 tuntia 17 tähän. Jotain hyvää huoltotilossa ja syyä ja kalakuolle hoitoa ja kengänvaihtoa ja tämmöstä. Ihan sekä tämä menne oli raskas tuo viimeinen 3-4 väli, huoltoväli. Vettä meni paljon. Kuuma oli. Paljon kiviä. Niin. Pallaksen dropback-huolto oli tarkoitus ottaa sillä ihan rauhassa, mutta oli kuitenkin tavoitteena pitää vähän tiiviimpänä kuin viime vuonna, eli mielellään alle puolen tunnin. Ajatuksena oli ensin ottaa ruokaa, mitä siellä nyt olikaan tarjolla. Tällä kertaa oli kanakeittoa. Sitten oli tarkoitus ottaa kengät vaihtaa, sukat vaihtaa, tuuletella jalkoja ja paita piti vaihtaa ja sitten tietenkin nämä perusjutut kokista naamariin, roskat pois repusta ja uudet energiat reppuun dropbackista ja urheilujuomapullojen täyttö ja puhelinta lataili ja kameraa. Itse asiassa puhelinta vaan lataili hieman siinä. Niin eipä siinä sen ihmeempää. Noniin, Pallaksessa huolto vietetty semmonen reilu puoli tuntia. 35 minuuttia varmaan. Ison pullon, jatkopullon kokista. Sitten otin pikkumukillisen kokista kanakeittoa. Sitten mitähän mä sitten söin. Ettiin puolikkaan semmosen suklaakreatiinin palautusjuoman. Otin uudet energiat reppuun. Vaihoin paija. Laitoin irtohihat kässiin, kun vähän viileämpää. Vaihoin kengät, otin kengät pois ja annoin ilmakylpyä jalkoille. Sen jälkeen rasvasin ne, teippasin yhden kohan. Vaihoin kengät, vaihoin sukat ja vaihoin kengät. Ja sitten menoksi nyt rauhallinen liikkeelle lähtö kohti Rauhalaa. Niin tässähän tää taas etenee nyt. Jaska lähti jo eiltä. Se oli nopea huoltaa, niin sillä tuli jo kylmä ja Santtu jäi tuonne vielä vähän säätää, niin mullakin tuli tuossa kylmä välissä, niin mäkin lähdin tähän jo kävelemään. Niin on meidän kolmikko erillään tässä. Ja katsotaan, eiköhän täältä matkan varrelta juoksuseuraa löydy, tai jos ei, niin sitten mennään itekseen, ei sekään haittaa. Tässä nyt huoltoväli kerrallaan. Tämä on joku reilu 25 varmaan. Seuraava huolto. Taitaa olla pisin mitä on jäljellä.
yksittäinen huoltoväli. Joku 4 tuntia varmaan siihen. Niin keskellä yötä sinne ja siitä lähdetään rakentamaan. Jatketaan. Miten meillä menee, Santtu? Nyt on kevyt olo, kun mahalaukku pääsi tonne luontoon. No kyllä, mullakin painaa vieläkin painaa ruokamahassa. Ei jos tuntuu, Vähän syötyä liikaa. Ei pyöri. tuntuu yhtä huonolta sekä kävellä että juosta. Että ei jotenkin jaksaisi juosta. Vähän on tämmöiset fiilikset. 79 kilsaa. Jotakin tuntia ja 4 minuuttia. Joku kero. Sanoisin, että koivukero tai joku laukokero. Näin niinkö, jos pitäisi laittaa rahoja johonkin. Tämmönen könyytti ylös. Oli kyllä melko könyämistä tuolla Kivikossa ja Katajikossa ja vähän oli märkää. Meillä on vähän alkanut elämä voittamaan. Santtu sai geeli alas ja mäkin sai äsken jolloksen alas ja ruoka on painunut vähän maassa alaspäin. Pystyy jopa ajattelemaan. Nyt mennään alaspäin ja sitten kiivetään varmaan taas ylöspäin. Maisemat on täälläkin kivat, kun pääsee tänne ylös. Onko Santolla kommentti? Kyllä taas keeli teki tehtävänsä ihan hyvä mennä. Hyvä. Jalas ylöttävän. Hyvä. Kyllä se puoli tuntia huollossa tekee ihmeitä. Niinkin on niinku Jukolassa. Onko raatopussi? Oh, on. Se ei meitä sieppaa. Joo, tuli se Rauhalan huolto ennen pitkään. Se vähän viiliä tossa. Se oli vaan pari pulloa täyteen. Välillä oli aina juostavaa ja välillä oli vähän rymyä, mutta ihan hauskastihan tuo tuli sitten kuitenkin tosta. Hän oli vähän, törmättiin johonkin juttukavereihin ja Vähän nahkoja otettiin. niin varmaan semmoista tai 10 keskaria keskimäärin tosi varmaan. Ihan hyvä. Vähän meillä mennyt 3.40. Niin. ihan hyvä vauhti. Joo. Kyllä mä budjetoin, että mennään 4 tuntia. Niin. Joo. Ja niin hyvä oli. Niin. 98,74. 15 tuntia 20 minuuttia. Se on jännä, miten vaihtelee tuo energiat ja voimat ja meininki välillä, että tuossa muutama kilsa sitten jotain 100-kilsalaisia ohitteli meitä. En tiedä, olisiko ehkä ollut jotain yli 15 siellä. Niin ajattelin, että lähdetään testaamaan vähän peesiä siihen. Niin, pysyttiin varmaan joku puoli kilsaa peesissä ja sen jälkeen pitkäänkin kulki ihan ihme hyvin. Jalat jakso juosta sekä alamäkiä että tasaista polkua. Mut sen jälkeen ollut taas sitten itellä vähän vaikeampaa, kun olen otellut 100 kilsan kohdalla tulevaa pahtavoima huoltoa ja tuntuu, että nämä kilsat ei oikein etenekään. Täällä mennään vaan tämmöstä ylös alas. Niin. Tämmöstä tää vähän on, mutta siinä nätti kun aurinko nousi ja upeat maisemat, niin
Niitä on kiva välillä vilikulla kuitenkin. Mikä Santulla meininki? Oikein mainio. Ja kilometri enää, niin haetaan sieltä se 2 vuoden takainen, kun se oli 2 vuoden takainen Santtu istuskelemasta, niin napataan kyytiin. Täälläpä me edetään. 106 kilsaa. Mutta mitä tultu tuolta Pahtavoimahuollosta, niin on aika vaikeaa. Muistelinkin, että tää on aika hanurista tää pätkä. Ei kovin juostavaa kivikkoa ja loivaa ylämäkiä ja juurakkoa. Ja sitähän tää on ollut, että ihan hito huonosti juostavaa pätkää. Sauvakävelyhommiksi mennyt hyvinkin, että aika hiljaisia miehiä tässä on sauvakävellyt kyllä nyt reilu tunterois. Kohta pitäisi onneksi tulla Äkäskeron nousu, joka on ihan hirveä nousu, äkäinen nousu. Ja sitten sen päällä pitäisi pystyä juoksemaan joku useampi kilsa, kun siellä olisi semmoista tasaista baanaa. Ja sen jälkeen on tosi äkäinen alamäki, mutta mitä odottaa sen jälkeen? Peurakaltion dropback-huolto ja olisiko pizzaa, olisikohan krispiä, olisiko kahvia, kokista, kaikkia. Uudet sukat, vaihtokengät, kaikkia kivaa. Pakko se on sinne jaksaa, ei auta. Äkäskerro, anna tulla. Ja mies aika poikki. Semmonen olo, että tehdään tästä selviää vielä, mutta ei auta luottaa siihen, että kun pääsee tuohon Peurakaltion backdrop-huoltoon, niin siellä saisi jonkun uuden elämän luotua. No, jokainen askel on maalia kohti. Ei tämä raskastahan tämä vaan, mutta vielä etenee. On ollut kyllä välillä vaikeita hetkiä. Mä oikeastaan jo siinä, kun alettiin Pallasta lähestyä, niin ajattelin jo siinä, että itse olisi kiva, kun olisi joku ulkoinen syy, mikä pakottaisi lopettaa, niin sitten vois. Ei itse halua, kun ajattelee, että siellä jälkikäteen harmittaisi niin kovasti. Helpompi olisi aina lopettaa, mutta eipä tänne ole tultu helpon perään. Helpompi olisi ollut jäädä kotiin, että olla osallistumatta, tulla tänne, mutta olla osallistumatta ollenkaan. Olisi pari kilsaa tuolla juoksua ja sitten alas huolto. Ei paha. Tai on paha. Mutta sitä selviää ehkä. Sitten ei. Kyllä se alkaa olla Äkäskeroon huiputettu. Kattokaa nyt, että onko makiampaa. Onko mahtavampaa? Vähän siistin näköistä.
Peurakaltion huoltoon saapui sitten kuitenkin lopulta yllättävän hyvävoimaisena äkäskerron päällä ja sieltä alaskin, eli pystynyt jollain tavalla juoksemaan. Ihan hyvillä energioilla tuli huoltoon. Se meni vähän haakuroinniksi lopulta se huolto, niin kesti sitten hieman kauemmin, kun valikoi siinä ruokaa. Ja otin aika paljon kokista ja kahvia ja söi sitten nuudelia siinä. Ja muuten ihan perus, vaihoi paidat ja sukat ja kengät ja annoin jaloille hyvin ilmakylpyä ja rasvailin. Ja lähdin tässä tosi hyvällä energialla siitä eteenpäin, että pystyin lähteä jopa juoksemaan siitä. Että se varmasti se vähän pitempi huolto tässä tapauksessa ja sitten kuitenkin kannatti lopulta. No niin. Peurakaltion huollosta lähetty. Mittarissa 114,8 ja 18 tuntia 57 minuuttia. Venähti tauko lopulta 40 minuuttia. Me niin haaveiltiin etukäteen, että siellä on pääsee syömään roiskeleppäpizzaa ja juomaan alkoholitonta olutta. No, ei ollut pizzaa eikä ollut olutta. Olisi ollut kasvispiirakkaa ja lihalientä ja nuudelia. Päädyin lopulta, niin puhistetaan vähän linssiäkin. Niin, päädyin ottaa sitten nuudeleita. En tiedä kyllä yhtään miten maha tykkää nuudeleista, koska tällä urheilessa, koska olen syönyt nuudeleita oikeasti varmaan viimeksi 15 vuotta sitten. Ja kokista meni taas ja kupin kahvia otin. Se oli hyvä. Kuppi kahvia, se pitää mielen virkeänä. Näin ja nyt matka jatkuu seuraavana 9,5 kilometriä Kotamajan vesipisteelle, josta joku 15 varmaan Ylläkselle. Tämmöstä ihan mukavan semijuostavaa mettäautotietä. Näin vähän tämmöstä, lähdin nyt juokseen tämmöstä alle 7 tahtia, että saa itsensä lämpimäksi. Katsotaan nyt kauanko jaksaa pitää vauhtia päällä. Sitten mä ajattelin, että jes, että tästä on enää Ylläsjärvelle 13. Sitten mulla kävi ilmi siellä, että se onkin 18,5. Eli oikeesti varmaan 20. Eli se onkin nyt 2 tunnin sijasta 3 tuntia. Ja en tiedä. Jakso. Alkaa riittää tämä homma. Tässä on kyllä mitään järkiä. On siis joku 13-14 kilsaa jäljellä vielä Ylläsjärvelle. Tää on sit ihan hirveetä tää Kotamäen ja Ylläsjärvi väli, ainakin tää alkupuolisko. Siis tämmöstä juurakkoa ja kivikkoa. Sitten aina tulee ihan hetkeksi semmonen pätkä, että saa työnnettyä muutaman sauvanpotku itseä juoksuun ja sitten taas täytyy pysähtyä. Mitä kovin vauhikasta etenemistä on. Tämmösiä tulee vähän. Sitten taas tulee tätä rymyämistä. Sitten taas tulee vähän neulaspaanaa. Ja sitten taas rymytään. Tää on ei tästä ei tuu kyllä kevättä. En tiedä. Kaipa tää joskus tästä loppuu tää matka. Tunti kerralla. 2 tuntia menee vielä tällä välillä. Kuka nää kivet on tänne laittanut? Miksi joku laittanut näitä juuria ja kantoja ja muttaa tänne täyteen?
tässä vaiheessa tuntui jotenkin, että matka ei vaan niin etene, niin jotenkin ainoa asia oikeastaan mielessä oli vaan niin yrittää väkisin pakottaa itsensä juoksemaan niin kaikissa mahdollisissa pätkissä, jossa juokseminen mitenkään mahdollista. Että juokse vaikka kuinka hitaasti, mutta kunhan edes jotain hölkän tapasta pelkän kävelysijasta, niin se edistää edes hieman matkaa ja olisi hieman aikaisemmin siellä Ylläsjärven-huollossa. Oli niin mahtava, kun pääsi lopulta sinne matkalla kohti Kesänkin järveä Kotamajalta joku 5 kilsan jälkeen, niin pääsi vihdoin semmoiselle juostavalle pätkälle, koska siitä muisti ne paikat suunnilleen ja tiesi, että tässä on nyt tämmöistä helposti juostavaa käytännössä sinne että aletaan nousta sitä Ylläksen vierustaa. Kaipailen tässä vähän minun osuva jotain pientä tuulenvirettä, joka tässä paahteessa vähän helpottaisi. Nyt on menty joku 134 kilsaa, 135. Kohta aletaan lähestyä Ylläsjärven huoltoon. Noustaan tässä tänne Kellostapulia päin. Tässä on menossa 4 kilometrin nousu, jonka jälkeen on sitten 2-3 kilometriä alamäkiä. Mullakin huoltoon, niin tosi kiva. Mutta 2 isointa, tai ei 2 isointa, mutta 2 tämmöstä rakkakivi vielä eessä. Ylläs ja Kesänkin Pirunkuru. Joo. Toivottavasti menis pillive ja pysyis pilivessä nyt ja saisi tuulla vähän. Ei tarvitsisi olla ihan näin kuuma. No niin, tilannepäivitystä. Kyllä sinne Ylläksen huoltoon lopulta päästiin. Ja sain Ylläksen lopulta myös huiputettua ja juostua alas. Se ei kyllä kovin helppoa ollut. Jotenkin huiputus niin oli aika huojuvaa multa ja hoipui siellä ja hoipuin, onko se sana? Joo, ehkä. Ja kaaduinkin kerran. Alas tuli ihan ok. Katsotaan nyt miten pystyy tää loppu juoksemaan. Se on 2 kilsaa viimeisen kellokkaan huoltoon ja siitä olisi sitten se joku, mitähän siitä on, 13 luokkaa. Sitä luokkaa ehkä maaliin, niin kyllä tästä pikkuhiljaa vielä on hommia, mutta 2,5 tuntia, niin se on varmaan sitten siinä. Joo, palataan varmaan maalissa vasta. Juoksin viime vuoden tavoitteessa koko matkan kellokkaan huollosta tänne Pirunkurun juurelle ja yritin kirja-aikataulua ja vähän katsoa, että pääsisinkö alle 2-7 tunnin niin kuin viime vuonna. Ja se näyttikin tässä ihan hyvältä siinä vaiheessa, kun lähdin Pirunkurun nousuun. Sitten kuitenkin siinä vaiheessa, kun Pirunkuru olin noussut ja se oli tietenkin aika hidasta se nousu, niin siinä vaiheessa mun kello näytti, että nyt ei olisi ehkä enää mahdollisuuksia siihen tasatunnin alitukseen, niin siinä vaiheessa sitten selkärannat katkesi ja ei enää pystynyt kyllä pakottaa itseään juoksuun ja jotenkin muutenkin meni sitten ihan semmoisikin nautiskeluksi, että en jaksanut juosta enkä jaksanut enää kuvaillakaan ja loppu meni sitten ihan matkasta nautiskellessa niin sanotusti.
Jutta Pihlamoa työskeni maalin tuli ja sitten oman peisterinsä kanssa ja maali tuossa ei puistava Juuso Stenius. Ja Juuson toinen satamaileri Jaska Mikuli. Vielä Torkkola esitteli kokonaan loppuvetoa myös satamailerien välissä. Loppusuoralta Katasen taivaltaja Tomi Karjalainen.